liian helppoa. Tosiaan haasteellista ja siinä pääsee kontaktiin tanssiparin kanssa niin hienolla tavalla silloin, kun onnistuu. Siinä on niin ihana musiikki ja niin ihana liikekieli, että ei ole sen veroista toista tanssia. Se on yllätyksellinen, sen takia siihen ei kyllästy. Ja se on haastava laji, se oppiminen ei lopu koskaan. Eli siinä pysyy loppuun ja mielenkiintoinen ihanaa musiikkia. Sitten kun tavallaan pääsi siihen mukaan, niin siinä oli se löytyi tavallaan se mystiikka ja se tietynlainen semmoinen juttu. Minulla on tässä taustalla paljon muita tanssilajeja, niin sitten tämä argentinainen tango on semmoinen uusi haaste, että tässä on paljon uusia elementtejä ja kivoja uusia juttuja, niin sen takia harjoittelen tätä. Musiikin, läsnäolon ja ystävien vuoksi. Tangossa on sellaista ihanaa tunnelmaa ja se musiikin tulkitseminen on erilaista verrattuna nyt näihin suomalaisiin lavatansseihin, joita myöskin olemme paljon harrastaneet. Ehkä se, että siinä on mukana kaikki tunteet ja sitten, että siinä voi kommunikoida puhumatta ihmisten kanssa. Tangossa on niin monta aspektia, josta voi tykätä ja joita voi rakastaa ja josta voi innostua. Että se on sekä hyödyllistä, että terveellistä, että kiinnostavaa, että vangitsevaa sekä fyysisesti, henkisesti, mielenterveydellisesti niin hyvin monella tasolla. Se voi olla myöskin intellektuaalisesti mielenkiintoista ja haastavaa ja sitten fyysisesti kuntouttavaa ja parantavaa. Se voi olla puhtaasti hauskaa, se voi olla liikunnallisesti riemukasta, se voi olla tunteellista ja se voi olla ihan mitä tahansa. Tango muokkautuu ja muotoutuu juuri sellaiseksi, niin sinä olet. Oppiminen on helppoa. Edellyttäen, että itsellä on oppimistrategiat, jotka tekee oppimisesta helppoa. Luonnollinen seisominen, luonnollinen liike, niin tango on periaatteessa kävelemistä niin tietyllä tavalla. Ja meillä on vaan ihmisillä semmoinen taipumus, että kun toinen ihminen tulee meidän lähelle, me ruvetaan liikkumaan ja oudosti ruvetaan jollain tanssimaan jollain kummallisella tavalla. Mutta pohjimmiltaan tango on juuri niin helppoa, miltä se näyttää, kun hyvät tanssijat. Se on oikeasti helppoa, mutta meillä on vaan taipumus tehdä sitä vaikeaa. Eli toisin sanoen tangon oppiminen on erittäin helppoa.